Joo, Sniper täällä taas. Sori, että on varmaan aika kauan kestänyt. En oo vaan jaksanut tehdä mitään videoa, mutta ajateltiin tässä tehdä Advanced Warfaresta vähän video. Ja Search and Destroy näköjään tuli nyt. Joo, Advanced Warfare läpipeluukin ehkä on tulos ja tää on keskeneräinen. Saat tässä nyt vähän kattella, kun... Onneksi ei oo paljon. Niin, tää on eka roundi. Ja meillä on jo ykkösprestige. Me ollaan vähän keräilty. Molemmilla on ykkösprestige ja joku 20 leveliä. Ja siitä saa semmosen asun aina Prestiges, niin älkää ihmetelkö, että meillä on sellainen asu, että... Mitäköhän tää tekee? Mä en tiedä. Vois voinut ihan hypätä siihen. Voitti myös se, että tää näkyy sillä, jos sä hyppii. Wow. Eikö sä ehkä hyppi? Niin, tuonne 3. Joo. Mennäänkö Aalen kautta? En muista, että mistä ne voi tulla nopeasti. En kyllä minäkään. Siellä oli heti yksi. Ja tää on ihan hyvä se, mikä meillä kummallakin on tää. Ainakin tarkka. Esille. Aluksi on vaan ollut silleen, että tää ei oo ollut hyvä, mutta ei oo vaan saanut käyttää. Niin, me ei olla saanut käyttää sitä, niin siksi se on ollut vähän huono. Se tappoi tästä äsken kaverin täältä alhaalta ja niitä on vaan se yksi. No siellä ylhäällä. Sinne meni alas. Joo. Oottelin just käynyt. No niinpä tietysti. Kai se planttasi just kun on menossa sinne. Heppa jäbä. Sinne meni ja ei kun defus. No mitäs, teitä tuli 3 vielä? Ja Minecraftikään ei oo tullut oikein hetkeen. Laittakaa kommenttia, jos haluatte, että me jatketaan sitä. Niin tää on vaikka MV3, kun siitä ainakin oltiin tykätty. Aika paljon. Niin, että me voitais sitä kyllä jatkaa sitten kerta kun siitä tykätään. Sieltä löytyy yksi. Tää menee hyvin. Ai, tapanko mä sen? Näköjään. Tähän menee hyvin. En paremmin kuin se eka video, mitä me Jos ollaan näette, niin meidän klaani on tän aseen nimi. Niitä on vaan 3. Niin on vähän lähtenyt porukkaa kyllä. Mä tuun sun kanssa sinne niin. Aina ne heittää granaati. Oota, mä menen näkymättömänä siihen. Ei. Mä just kuolin siihen. Muuten lähti sitten sinne toiseen suuntaan. Tää oli näköjään jokuhan toinen. Kaksi vs 2.
tasapeli. Joo, muuten sori vielä siitä, että jos olette huomannut, me kuvataan tällaisella erilaisella kameralla, että tää on tarkempi, mutta aina kun tapahtuu tällaista jotain, niin se heiluu vähän tolleen toi kamera. Joo. Ai. Tuli luotiin päin. Täällä tuossa ryömi joku. Mä en heti huomannut sitä. Mä huusin sitten vasta, kun se tappoi ton kaveri. Jaha, tossa on joku, jolla ei oo kypärää päässä. Stuni sinne ja... Menen tähän nurkkaan venaan, jos joku tulee. Mä en katso tähän meidän taakse. Mä tässä samalla yritän katsoa sunkin selkää. Niitä on yksi enää. Niitä on yhdessä vaan 2. Ei, turha meidän tänne on jäänyt. Se näkyy tuolla. Niin. Siis se näkyy sillä, kun se hyppää. Se on varmaan mennyt. Täällähän se. Ei, melkein. Aidan tätä asetta. Löin. En takia vaikka A. Joo. Me ei varmaan kauheasti kannata kääntätä, kun ei niitä oo kuin 2. Niin tuskin nyt 2 tässä voidaan hävitä. Toivottavasti tää kuvausjuttu ei muuten automaattisesti ihan miten sattuu pätkitä sitä. Et se olisi se 15 minuuttia. Se tapettiin. Hyvä. Ei tapettu, niitä on 2. Aika hyvä. Oven päällä. Menen tähän venaan hetkeksi aikaa kyllä. Nyt niitä on 1. Nyt vois mennä pläniin. Kannattaa katsoa se vähän ympäri. Ja katso tonne ylöskin, kun se voi olla sielläkin. Asun tuolla kaverien luona. Tai no B:llä päin. Joo, se on täällä. Ainakin se on pisteet tuosta plänttäyksestä. Vielä tää roundi, niin me voitetaan tää. Ja me tuskin nyt nolle 2 hävitä. Joku 10 minuutin video tästä näköjään sitten tuli. Tulee tästä ihan tarpeeksi pitkä. Se tuli liian pitkään. Takan. Nyt on Pommi yksi on tossa. No hyvä. Jää vaan venasta, jos se yrittää pommia hakea, niin
kumpa nää nyt tappaisi. No. Kyllä tää näköjään joku 10 minuutin just tuli. Joo, me voitais vaikka lopetella tähän ja se olisi seuraava video. Morjes.